Jees, hyvää iltaa vaan sinne YouTubeen. Tänään tosiaan lauantai-ilta, kello lähenee 9. Sitten tietää sitä, että mun pitäisi lähteä kohta puoli ajeleen töihin. DJ-keikalle. Nämä vehkeet lähtee siis messiin. Ja eilen perjantaina oltiin puolison kanssa Vaasassa. Semmoisessa mestassa kuin Hotel Kantarellis. Oltiin sellainen kunnollinen huone, missä oli porealla se sauna. Se oli 130 yö kahdelta. Käytiin siellä sitten samalla vähän soppailemassa pitkin kaupunkia. Ja sieltähän löytyi sitten Pleikkari 3:lle Killzone 3 käytettynä. Oli alle 25 €. Kerkesin sitä tossa jo vähän pelata. Ihan hyvältä vaikuttaa. Sitten ostin puolisolle tollasen. Se tykkää tällaisesta tasohyppelyseikkailupeleistä, niin tollasen otin sitten. Sekin oli alle 25 € käytettynä. Ja tosiaan kohta tässä lähtee töihin Vaasaan sellaisen mestaan kuin Rocktails. Sinne vetämään vähän diskokeikkaa. Nyt valitettavasti sieltä voi hirveästi napsia mitään videomatskua, kun ihmiset ei välttämättä halua löytää itseään YouTubesta. Mut kerronpa sitten jotain tunnelmia sitten yöllä keikan jälkeen, että minkälainen ilta oli. Keli vaikuttaisi ihan hyvältä, tästä sitä nyt ei hirveästi näe. Poltaa lämmintä. Harakkakin siihen justiin loikki. Semmosta. Mutta ei mitään. Otetaan huomenna pelivideota hiukan tosta Killzoneista. Kokeillaan nyt vaikka pelata sitä ensimmäistä kertaa verkossa. Katsotaan miten se onnistuu. Ei ole mitään hajuakaan minkälainen verkkopelit systeemit siinä on, mutta ei mitään. Täältä tällaisiin meininkeihin. Huomenna lisää.